No ei mitään. Joo, eli tänään on perjantai, toukokuun 16. päivä 1997 ja minulla on täällä vieraana haastateltavana Esa Helasvuo. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan tämmöistä perusasioista, että missä ja milloin olet syntynyt ja millainen perhetausta, että kuin se vaikutti sun musiikkiin? 9.3.45 Helsingissä ja perhetausta mun äitini oli lastentarhaopettaja koulutukselta ja aika pätevä harrastelija pianisti. Mm. Ja isä on filosofian maisteri ja psykologi. Mm. Ja molemmat on elossa vielä tänä päivänä. Isä täyttää 88, äiti 2 vuotta vähemmän. Jaha. Joo. Ja isä soitti viulua, isä harrastelija violisti ja äiti pianoa. Mä rupesin matkimaan sitä pianoa, koska meillä oli hyvä pystypiano kotona, niin mä en sitä tiedä tarkkaan missä iässä, mutta kuitenkin niin hyvinkin nuorena. Joo, ihan pienenä. Joo, eli lähinnä mä niin kuin ensiksi matkin sitä, mitä mä kuulin äidin soittavan. Ja sitten mä niin kuin pikkuhiljaa, kun mä aloin niin kuin päästä selville siitä systeemistä, mikä pianon koskettimistossa on, millainen, kun sieltä saadaan asioita ulos, niin mä rupesin kiinnostaa niin kuin nimenomaan oman musiikin tekeminen. Mm. 6-vuotiaana mut pistettiin pianotunneille. Jaa. Ja siitä alkoi sitten se vaihe, kun mä niin kuin taistelin aikuisikään asti itseni kanssa niin kuin sydämen äänen ja sitten muiden niin kuin talutuksen välillä. Mm. Et mä niin kuin lähinnä koin sen. Tietysti vanhemmat tarkoitti ihan hyvää, kun ajattelin, että poika soittelee noin kivasti omia, että täytyy nyt panna oikein kunnon oppia, että oppii oikein hyviä biisejäkin soittaa, ettei vaan noita omia hössötyksiä. Ja sitten vastaavasti mun pianoopettajani ei sietänyt ollenkaan kevyttä musiikkia. Että mun intohimoni oli jatsin soitto, niin mä oon pienenä. Joo, ihan pienestä pitäen. Ihan pienestä pitäen, että alle, mitähän mä olisin ollut, siis 6-vuotiaana mä menin pianotunneille, sitten mä pyrin Sibelius-akatemiaan 7-vuotiaana, siitä aloitin sitten sen putken. Mm. Tänä päivänäkin mä olen siellä kouluttajana, lehtorina. Mm-hmm. Mutta varmaan joskus, kun mä olin 7-vuotias, niin mun isoveljeni osti levysoittimen. Meillä ei grammari ollut, mutta hän osti levysoittimen. Jaa. Ja sitten semmoisen EP-levyn, jossa oli Oscar Petersonin pianomusiikkia. Ja mä niin kuin käytännössä katsoin, niin kuin opettelin ulkoa sen levyn kaikki biisit. Siinä oli Blue Skies ja et cetera, tämmöisiä standardeja. Jaa. Ja ne oli erittäin virtuosisia, todella niin kuin hienosti soittu. Se oli suuri ihastuksen kohde. Et se kolahti heti. Joo. Sellaista mä niinku halusin soittaa. Sitten tuli uusi levy vähän kuluttua, oli Teddy Wilsonin. Mm. Ja se oli taas aivan uusi maailma, koska Wilson soittaa niin eri tavalla. Se oli taas tämmöistä, niin kuin, ei niinkään, siis miten mä sanoisin, Oscar Petersonin soitto oli aika pitkälle sellaista vähän niin kuin perinteisempää. Mm. Siis, lähemmäksi niin kuin tulevaisuuteen katsovaa tyylillisesti silloin, koska siinä hän soitti oikealla kädellä niin kuin saksofonia tai huilua tai jotain muuta soolo-instrumenttia, vasemmalla kädellä sitten hoiti kitaran, basson ja rummut. Joo. Ja sitten oikealla kädellä siihen väliin sitten fiksasi vielä kaiken näköisiä tämmöisiä niin kuin big band elementtejä, vaski-iskuja ja tämmöisiä juttuja. Se oli niinku tavallaan, mitä nyt sanoisin, niinku enemmän menossa bebopin suuntaan. Mm. Kun taas Teddy Wilson oli semmoista humppamusaa, niinku enemmän semmoista vanhahtavaa jatsia, missä soitettiin niinku bassoa ja kitaraa. Jaa. Vasemmalla kädellä ja oikealla kädellä niinku kokonaisia sektioita. Siis hän käytti niinku leveästi pianoa ja siis soitti niin kuin sillä orkestraalisemmin, niin kuin isomman orkesterin
kuuloisesti. Ja näistä mä nyt sitten opin semmoisen perusjutun. Mm. Ja sitten alkoi tulla siis niin kuin roppakaupalla kaikennäköisiä muita pianisteja. Bud Powell oli ihan niin kuin mieletön juttu ja sitten Art Tatum. Mm. Ja, tota, ja sitten toi Errol Garner oli semmoinen, jota mä niin kuin halusin osata soittaa samalla tyylillä, mä niin kuin treenasin sen. Mä tänä päivänä osaan matkia näitä pianisteja sillä, että heti jos mä kysyn niin kuin muusikot, että arvaa kuka pianisti, niin ne heti yhden taiden jälkeen tunnistaa. Joo. Et siltä no, et hyvä tällä, korva, niin kuin, että sä pystyt matkimaan. Joo, no se on sama kuin joku Jukka Puotila matkii niin kuin ääntä. Poliitikkoja tai ketä tahansa, niin, että se on, niin kuin, se on musiikissa ihan sama juttu. Et, tota, niin, esimerkiksi klassisessa musiikissa niin se homma ei toimi tuolla tavalla. Et, yleensä niin kuin, nämä tämmöiset nyanssimerkinnät ja esitysmerkinnät on semmoisia, että pyritään niin kuin semmoiseen taivaalliseen oikeaan säveltäjän kehottamaan niin kuin sävelasuun. Ja tota, mut kyllä sieltäkin sit tunnistaa niin kuin asiantuntija ihan selvästi myös violistin, niin kuin esimerkiksi violistin tai pianisti tai kenen tahansa solistin niin kuin kädenjäljen. Orkesteri muusikkohan ei saa soittaa sillä lailla, niin kuin persoonallisesti, että sen pitää niin täytyy olla ruodussa. Olla ruodussa, joo. Joo. Et tota, tollain mä niin kuin sitä musiikkia opiskelin ja sitten tuli Stan Kentonin big bandi, joka mun veljeni jostain syystä osti näitä levyjä ja mä en ostanut niitä. Mä niinku sä vaan kuuntelit. Säästin lompakkoa ja hän osteli niitä ja tota, hän kaveripiirissään niinku harrasti jatsin kuuntelemista. Niin, sun vanhempi veli siis. Joo, vanhempi veli. Ja tota, toi Stan Kentonin iso orkesteri oli semmoinen, jota oli niinku kiva matki pianolla. Mm. Paljon ehkä mukavempi kuin jotain Count Basiea, koska musta se oli niin kuin tosi modernia siihen aikaan. Mm. Mua kiinnosti niin kuin ne vähän, niin kuin, miten nyt sanoisin, konstikkaammat harmoniat. Mm. Ja sitten toi niin kuin big bandin sillai epäperinteisempi käyttö. Joo. Se oli siis, ja sitten koko ajan tämän ohella, niin mä sitten kävin pianotunneilla. Ja mä soitin kyllä ihan niin kuin tosiaan varmaan 4-5-vuotiaasta lähtien aina tähän päivään asti. En nykyään enää soita montaa tuntia päivässä, mä en ehdi. Mm. Mutta silloin niin kuin pentuna ja nuorena ja niin mä soitin niin kuin 3-5 tuntia päivässä. Ja siitä niin kuin pianoläksyjen osuus oli niin kuin maksimi 1% sen viikon aikana. Kaikkea muuta, jatsia ja... Joo. Mä mieluummin improvisoin ja kuuntelin levyjä ja matkin ja soitin levyjen mukana kanssa aika paljon. Joo. Ja se oli meille aika niinku jännä tilanne sikäli, että tota, niin meidän piano oli vanha Schiedmeier, joka oli puolisävelaskelta matalampana normaaliviritystä. Ja mulla on niinku lähestulkoon absoluuttinen korva, että mä, tai siis on absoluuttinen korva, että mä niinku jollain tavalla kärsin siitä. Mutta sitten mä niinku kuvittelin, että ne soittaa eri sävelajissa. Ja tota, sillä lailla mun tuli niinku harjoitettu tavallaan niinku harvinaisempia sävelajeja myös. Mm. Et tota, niin mä pääsin niinku semmoisiin niinku vaikeisiin maailmoihin sen kautta. Tuli kokemusta siinä sitten. Joo. Ja sä sitten kävit tätä täällä Sibelius Akatemiassa ja missä vaiheessa sitten oikein niinku kiinnostuit teoriapuolesta? No siis mä kävin niin kuin sitä nuoriso-osastoa siihen asti, kunnes mä tulin ylioppilaaksi. Jaa. Ja sitten mä joudun tietysti menee armeijaan, ei silloin kukaan hoksannut kieltäytyä aseista eikä mistään muustakaan tappamisesta. Mä pyrin niin kuin sinne akatemian korkeakouluosastolle ylioppilas. Tutkinnon jälkeen keväällä ja sitten menin armeijaan. Siellä mun niin soittotaito voi sanoa, että romahti. Niin mä en ole ikinä ollut niin huono pianisti, kun mä pääsin armeijasta ulos. Et sä armeijan aikana sitten soittanut? En pystynyt. Mä olin tuolla saaressa Kotkassa ja Kirkonmaan saaressa ja siellä oli sellainen piano, jossa oli joka kolmas
kosketin puuttui. No ei siinä niin paljon soitella. Kyllä mä sillä soittelin, mutta se oli semmoista noin niin kuin taikurin hommaa. Mm. Että tota niin, sen jälkeen sit mä aloin korkeakouluopiskelun. Mutta mun mielestä aika niin kuin mielenkiintoinen pointti on tässä, että mulle jäi niin kuin väliin jo silloin nuoriso-osaston opiskeluaikana niin kuin tämmöinen nuotin lukutaidon oppiminen. Totta kai mä osasin, mutta se oli semmoista, että mä niin kuin laskin aina jostain lähen, jostain C-stä tai A-stä tai mistä niin kuin laskemaan. Se oli niin, kuin niin raivostuttavan hidasta. Ja se johtui siitä, että mä en ollut niin kuin kunnolla soittanut koskaan nuoteista. Niin, että se korva kuulokaa. Joo, mutta sitten se, millä mä niin kuin opin nuottiluvun, oli se, että kun mä rupesin kirjoittamaan itse musiikkia paperille. Niin, se oli pakko. Joo, eli aluksi kun mä olin vaan vannoutunut jazz-muusikko, mutta sitten huomasin, kun mut pyydettiin semmoiseen rautalankabändiin kuin The Sounds, joka oli tehnyt Emmat ja muu, niin ne niin päätti uudistua sinne. Johnny Liebkind päätti ryhtyä laulusolistiksi, sitten halusi, että joo, meillekin pitää saada niin kuin ulkomaallakin on niin kosketinsoittajia, eli ulkoi, niin sitten joku tunsi mut sieltä ja otti muun yhteyttä ja mä ajattelin, että voi hitto, että mä teen vaan We are only in it for the money, niin kuin Frank Zappa sanoo ensimmäisen levynsä kannessa. Niin mä lähdin siihen ja musta se musa oli siis aivan kammottavaa, semmoista Shadows-paskaa. Ja mä yritin niinku sitten siinä vaiheessa niinku nopeuttaa sitä harjoitusprosessia sillä, että mä niinku vähän rupesin kirjoittaa niinku nuotille jo etukäteen ennen kuin mentiin harjoituksiin, kun se oli vaan sellaista, hei ei kun tehdään näin, hei ei kun tehdään, älä soita noin, tehdään näin ja näin. Vuoroperäisellä niin kuin ristiin, mikä on siis sinänsä niin kuin rock-yhtyeiden tapa ja paljon jazz-yhtyeidenkin tapa niin kuin työstää asioita. Mutta musta se oli niin, niin raivostuttavaa, kun siellä oli niin kuin kolmisointu biisejä, jossa oli niin kuin 3-4 sointua ja ne oli niin kuin maailman yksinkertaisimpia. Sitten sieltä niin kuin kiisteltiin semmoisista ihan älyttömän perusasioista, että sitten mä niin kuin rupesin dunalleen vähän sovituspohjia. Sitten tosiaan myös kirjoittaa omia biisejä ja sitä myöten niin mulle nuotilukutaito niin kuin rupesi paranemaan. Ja tämä oli sitten joskus? No se oli nyt siinä sitten, mä olin jotain ehkä 17 vai 18 mä olin siinä. Jaa. Siinä vaiheessa. Ja se oli niin kuin semmoinen musta tavallaan hyvä asia, että mä niin kuin pääsin sisään sitten kuitenkin tähän rock-maailmaan, joka on erittäin mielenkiintoinen maailma. Mm. Ja kun nimenomaan se, että kun sit päästiin tästä Shadows-hölmöilystä eroon, kun mä yritin koko ajan niin kuin mainostaa, että etteikö te ole kuunnellut Beatles-yhtyettä, että siinä on niin kuin kovaa kamaa, niin kukaan ei, kun se on ihan paskaa. Että Shadows on ainoa hyvä. Lopulta niin kuin sitten jengit rupesi tajumaan. Sitten mä niin kuin salaa ujutin sinne vähän rhythm and bluesiakin, että Johnny teki jopa yhden Ray Charlesin säveltämän biisin, jonka mä sovitin sinkulle. Joo. Lonely Avenue-nimisen biisin. Eikö, se ei taida olekaan Ray Charlesin sävellys. A. Nugetren säveltämän, muistaakseni. Että tollaisia. Mutta sitten ennen tätä Sounds kautta, niin sä kuitenkin soittelit jatsia. Mä soittelin jatsia jo, ja meillä oli siis pikkupoikina tämmöisinä alle 10-vuotiaana oli trio, missä oli Pekka Sarmanto, Arno Kruunvall ja minä. Mm. Me soitettiin meidän kotona, harjoiteltiin siellä. Rummut oli omatekoiset, ne oli tehty pahvilaatikoista ja rautakaupan pellistä leikattuja symbaaleja ja niin poispäin. Ja sillä triolla meidän piti esiintyä jopa sitten julkisestikin Satossa, jossa Olli Hämeen bändin lämmittelijänä oli tarkoitus. Mutta se sitten siinä kävi niin, että me esiinnyttiin vaan duona, koska Pekka Sarman on paija tai jompikumpi tai molemmat tykkäsivät, että se on synnillistä mennä se osakuntaa tuollaisiin tansseihin, jos juodaan viinaa ja pikkupojat tupakkaa, vielä. Ja muuta, niin mä soitin sieltä Pekkikselle
että hei, missä sä viivyt, niin Pekki sanoi, kiersi sen jutun, sanoi, että, jo, että jo, meillä on syömin, meillä on syönti justi, että mä en pääse. No se oli niin kuin eka, ja sitten meillä oli sellainen erittäin mielenkiintoinen bändi, josta mä en muista kaikki nimiä nyt, mutta siellä oli, joo, Grushan ja Martin oli rummuissa, sitten oli Jukka Vatanen, joka on valokuvaaja ammatiltaan, soitti saksofonia, semmoista Cannonball Adderley-tyylistä, ja sitten basisti, mä en muista sen basistin nimeä, se oli kurja sanoa huono basisti, se soitti niinku mitä sattuu. Mm. Ja tota, me treenattiin tuolla Kulosaaressa. Muun muassa Otto Donnerin bändi treenasi samalla kämpällä, missä oli Chris Svinti, joka muuttui myöhemmin Chris Svintin bändiksi. Ja. Me esiinnyttiin siellä laittomassa kapakassa Albertin kadulla, eli Mäyrän kolossa. Oli muutamia keikkoja. Ja se oli niin kuin nuorille pojille aika ihmetyttävää, kun siellä oli tietysti kaiken näköistä tyyppiä. Siellä oli jotakin tämmöisiä friikkejä ja alkoholisteja ja muita, jotka niin kuin sammu sinne, kun se oli salakapakka. Joo. Ja sammui johonkin tota keittiöön ja kuka milloin mihinkin. Ja olipa siellä tuttuja muusikoitakin, joille joskus sattui niin, että tuli otettua vähän liikaa. Mutta siellä oli tosi kova fiilis. Ja siellä me soitettiin. Ja siellä me päästiin myös välillä soittamaan niin kuin esimerkiksi tuossa Chris Svintin tai Otto Donnerin, mikä se nyt se bändi olikin, niin. Joka oli niin kuin yleensä semmoinen house-bändi. Ja myöhemmin se muuttui sitten Heikki Sarmannon bändiksi, että oli näitä Batmania ja muuta. Mutta siellä me niin kuin mentiin jammaa yhdessä ja oli mulla niin kuin muutama keikka niin kuin Otto Donnerin bändissä ihan siis tämmöisiä niin kuin jatskeikkojakin. Muuallakin sitten. Muuallakin, joo. Jossa Lahdessa oli kerran ja sitten oli Savoissa kerran, ja siis ravintola Savoissa. Joo, mutta sä olit kuitenkin ihan sitten vielä teini-ikäinen. Mä olin ihan niin kuin siis pikkupoika niihin muihin verrattuna, se oli mulle äärettömän niin kuin tärkeää oppia. Joo. Sikäli, että tota, kaikki muut muusikot oli paljon pitemmällä niin kuin tajussa. Ja tota, mulla oli vaan se ongelma, että sit kun joskus niillä oli nuotteja, niin mä en kehdannut sanoa, että mä en osaa lukea nuotteja. Mä vaan niin kuin pani nuotin eteen ja sitten kun alkoi soittaa, mä nyt kuuntelin vaan, mitä muut soittaa. Ja kun siis jatshan nyt oli siihen aikaan sellaista, että soitettiin ensi teema. Ja useimmat niistä teemoista oli mulle tuttuja, kun mä olin kuunnellut niin paljon musaa. Ja, muun muassa niin kuin radiosta lyhyt aallolta niin kuin American Voicea ja tällainen, ja. Se kuuli paljon hyvää jatsia. Niin kauan kuin se asema pysyi paikalla. Niin tota, että toi oli niinku se systeemi. Mä en niinku viittinyt paljastaa sitä, että mä en osaa nuotteja. Että mä kuuntelin. Yeah. Että esimerkiksi myöhemmin, kun mä soitin aikuisena tuolla ton Gumi, eli Seppo Rannikon yhtyeessä, jossa Heikki Sarmanto oli ollut aikaisemmin pianistinen, mutta sitten se lähti omille teilleen ja sitten mä tulin siihen. Siinä oli Pekka Sarmanto bassossa. Mm. Niin, vaikka me soitettiin ihan niin kuin tanssikeikkoja, mutta meillä oli niin kuin jatsillinen asenne aina kaikkiin. Oli se vaikka tangoa tai valssia tai mitä tahansa, niin me soitettiin aina, niin kuin, että me ei niin kuin maltettu olla niin kuin aloillamme. Että me haluttiin sinne siis, että siihen tulee swing mukaan vähän. Ja tota, niin Heikki oli siinä oppinut ne biisit ja ei siitä ollut niin kuin nuotteja läheskään kaikista, että tota, mä vaan kuuntelin, kun Pekkistä kuuntelee, niin Pekkis on niin hyvä soittaja, että kun sä kuulet jo etukäteen, että nyt mikä on seuraava sointu, tai niin miten sointu lähtee niin kuin elämään, niin sä et tarvi nuotteja, kun on semmoinen basisti. Että se on paljon semmoisia basisteja, jotka niin kuin töräyttää sitten ykköselle sen, tai milloin sointu vaihtuukin milloinkin, niin soittaa sitten sen kantasävelen ja tota, silloin se tuut vähän niin kuin jälkijunassa, mutta sehän on helppo joka tapauksessa päästä mukaan. Pekkiksellä tuli aina siis se semmoinen niin kuin ennakointi, että sä kuulet, aha, ja okei, nyt se menee tonne. Joo, siitä vaan se sitten. Se oli niin kuin mulle semmoista niin kuin jatsin korkeakoulua soittaa Pekka Sarman kanssa. Ja tietysti kanssa Seppo Rannikko. Niin. Silloin Esko Rosnell oli rummuissa surmaansan aikaa. Joo, että ihan todella hyvä kokoonpano teillä on ollut. Joo, tota, vielä tässä
tuommoinen juttu, kun sä sanoit silloin sit ihan eka keikasta, että kun Pekki se ei päässyt mukaan, kun kotona kiellettiin. Miten sun vanhemmat sitten suhtautui sun soittamiseen ja menemiseen? No ne ei suhtautunut kovin myönteisesti. Ne oli kauhean pahoillaan koko ajan, kun mä en niinku... Ne varmaan halusi, että musta tulee joku helkkarin konserttipianista. Niin. Mutta tota niin, mä en ikinä niinku itse toivonut itsestäni konserttipianisti. Mä halusin nimenomaan olla pianisti, muusikko tai säveltäjä, joka tekee niinku sitä, mitä niinku sydän... Mikä tuntuu hyvältä. Niinku haluaa, eli mikä tuntuu hyvältä. Eli yleensä niinku tehdä omaa musiikkia. Et kyllä ihan jossain vaiheessa niin mua rupesi niinku hermostuttaa se, kun ne sanoi, että harjoittelen nyt niitä jo, että mun tutkintokin kohta ja muuta. Niin mä sanoin, että helkkari, mä lopetan koko pianon soiton. Et mulla tuli siis, se oli murrosias, mutta tuli niinku semmoinen niin ristiriitainen olo siitä, että kun muut haluaa jotain muuta, pianomaikka ja vanhemmat, minkä nyt ehtii omilta kiireiltään niin kuin aina motkottaa välillä. Ja sitten mun niin kuin sielu sanoi ihan muuta, että mä niin kuin en halunnut lähteä siihen kädestä taluttamiseen. Joo. Niin kuin hyvin monet klassiset muusikot niin kuin on, ne repee jossain vaiheessa aikuisena. Hirveän monilla heittää niin kuin vintissä sitten myöhemmin, kun ne huomaa, että oliko tämä sit, niin kuin, onko mun elämä tätä. Joo, että kaikki joo. Toiset kertoo, mitä pitää tehdä. Joo. Ja se, että, että ne tulee ajatelleeksi, että hei, mitähän mä haluaisin itse. Ja mä halusin kirjanpitäjäksi. Perustaa tilitoimiston tai ihan mitä vaan muuta, mutta ei perkele muusikko, en halua. Monella on tullut tämmöinen. Mikä se varsinainen kysymys on? Niin just tätä, että miten sun vanhempien suhtautuu. Niin joo, joo. Eli että ne, niin kuin niillä oli sillä tavallaan pettymys se, että mä pystyn niin kuin, tai kykenin niin kuin, aistimaan sen, että semmoinen pieni pettymys oli. Ja jos niin kuin aika olisi ollut vähän toinen kuin mitä silloin, eli Sibelius-akatemiassa olisi ollut esimerkiksi jatsilinja tai kevyen musiikin opetusta tai jotain muuta, improvisoinnin opetusta. Se on niin kuin musta se pointti numero yksi. Ei ole niin välttämättä jatsinkaan, vaan improvisoinnin opetusta ja sen kautta sitten säveltämisen opetusta. Mun mielestä niin kuin säveltäjän pitää pystyä improvisoimaan. On semmoisia pöytälaatikkosäveltäjiä, semmoisia, jotka viivoittimen kanssa tekee tai tietokoneella, ja joiden musiikki on niin kuin kuivaa eikä elä, jotka eivät osaa itse luoda instrumentin kanssa tässä ja nyt. Paitsi se tulee niin kuin päässä sitten. Joo. Ja sitten laitetaan nuoteiksi. Joo. Niin kuin, mä tykkään sellaisista säveltäjistä, jotka on niin kuin itse siis niin kuin sellainen henkeä vereen myös muusikoita. Että se on niin kuin sellainen orgaaninen prosessi, se sävellyksen syntyminen. Joo. Mutta kuitenkin sä pääsit sitten, ettei ne vanhemmat niin kielteisesti suhtautuneet, että sä pääsit kuitenkin lähtemään sitten keikoille jo ihan pienenäkin. No joo. Se, siis ainoa, missä mun isäni pisti vähän koville, oli kun mä 16-vuotiaana menin ensimmäiselle ravintolakeikalle Karhulaan. Yksi kitaristi pyysi mua sinne. Meillä piti olla trio siellä ja niin olikin. Niin sinne soittaa alaikäisenä. Ja kun mun faija oli vähän niin virkamies kanssa, se tiesi niin mikä on tämmöinen lainsäädäntö ja muuta, niin se vähän ihmetteli sitä. Totta kai se oli semmoinen kapakka, missä niin dokattiin ja iskettiin ja lähdettiin jatkoille ja niin poispäin, siis asiakkaat. Niin. Se oli todella siis semmoinen niin kuin ihan iskukapakka. Niin se niin kuin kutsui sen kitaristin meille kotiin ja piti sen kanssa neuvottelun, että katsotaan pojan perään vähän. Että on kai tämä nyt sitten niin kuin semmoinen kunnon paikka ja niin poispäin. Joo. Ja mun niin kuin jännitti hemmetisti, että jos se niin kuin kieltää, että mä saan mennä. Koska se oli mulle hieno rahakeikka. Se oli ensimmäinen, niin kuin, mä olin 2 viikkoa siellä soittamassa. Niin, että se oli niin pitkä yhtä soittoa. Joo, joka ilta. Joo. Ja sitten
sillä rahalla, jonka mä ansaitsin, niin mä ostin itselleni kasinillisen tuommoisen filmiprojektorin. Mm. Ja kamera. Koska mulle elokuva oli ollut niinku semmoinen intohimo numero 2. Mm. Et mä olin jopa rakentanut itse niinku veivattavan projektorin tuossa 15-16 iässä. Jolloin mä sitten katselin semmoisia lainafilmejä. Jaa, ne tietysti meni välillä repaleeksi, kun se kone ei pelannut. Mutta mulle niinku kuvan liikkuminen oli siis elämys, niin että sai itse veivaamalla niinku kuvan elämään. Ja siitä lähti siis mun kiinnostus myös niinku tehdä musiikkia kuvaan, mm. mitä nyt mä teen tänä päivänä. Joo. Ihan siis filmimusiikkia. Filmimusiikkia. Joo. Eli sä rupesit sä itse myös kuvaamaan sitten kassilla? Mä kuvasin itse joo, siis kasimillistä ilman ääntä tietenkin. Niin. Mutta aika yleistä oli, että kun mä esitin niitä filmejä, mä niinku säästin ne pianolla. Sitten siinä esitystilanteessa? Joo. Että mä tein niinku siis sellaisia niinku näytelmällisiä lyhytfilmejä. Mulla oli muun muassa sellainen yksi Jurassic Park-tyyppinen, eli semmoinen hirmulisko-kuva, missä mä tein niinku animaationa elokuvan, jossa niin hirmulisko, brontosaurus, eiku tyrannosaurus tulee ja meinaa polkea koko maapallon jalkojensa alle ja sitten ilmavoimat tulee ja räjäyttää sen. Mä niin tein semmoisen pienoin studiolla kotona, niin kuva kuvalta näppäilin niitä sinne sisään. Ja sitä oli aika mukava niin säästää sitten pianolla. Joo, toihan on ihan jännä juttu. Joo, eli sä kävit kuitenkin koulun loppuun, eli ylioppilaaksi asti. Joo, pitkin hampain. Pitkin hampain. Mä niin kuin ehdottelin, että mä halusin niin kuin lopettaa koulun, koska se oli mulle todella niin kuin tervajuonti. Mm. En mä siellä mitään oppinut. Sitten kun mä pääsin koulusta ulos, mua rupesi kiinnostaa niin kuin joku kieli ja tällainen. Mm. Mä oon oppinut sitten käytännön kautta niin ruotsin ja englannin, siis työni kautta, mm. olemalla niin kuin eri kielisten ihmisten kanssa tekemisissä ja projekteissa, niin mä oon oppinut, että mä ihan pärjään niin kuin sillä ihan loistavasti nykyään englannin ja ruotsin kielellä. Joo. Niinhän se yleensä melkein parhaiten oppii. Totta kai sieltä koulusta jotain siis siihen niin perusteet, joo. Mutta joo. Joo, eli, mutta sitten se kuitenkin se kouluaikanakin sulla oli koko ajan nyt bändikeikkoja. Ja oli joo. Joo. Ja ne tietysti häiritsi hirveästi koulunkäyntiä. Niin, no koulussakin vielä oli sellainen ristiriita, että siellä niin kun, mä olin Kallion yhteiskoulussa, joka on nykyään se Kallion ilmaisupäivä. Niin siellä opettajat niin kun, hirveästi pyysi mun apuani näytelmiin, joulunäytelmiin, kevätnäytelmiin. Sitten siellä oli tyttöjen semmoinen tanssi, tai siis liikuntaopettaja, joka nyt piti tämmöisiä tanssikerhoja, missä oli kaikki flamenkoa ja muuta. Mä niin kuin jouduin niitä säästöön, tai sain. Mm. Hyvää kokemusta sain sitä kautta. Kyllä. Sitten mä jouduin kanssa soittaa virsiä. Ja loppujen lopuksi oli oikeastaan aika hyvä mm. juttu, koska siinä oppi niin kuin äänen kuljetusta. En mä niin kuin koskaan mistään koraalikirjasta viittinyt soittaa, vaan mä soitin itse ja koitin niinku matkia semmoista sitä tyyliä, joka vähän semmoista palestriinan tyyppistä, missä niinku täytyy niinku äänen kuljetuksen olla funktionaalista. Mm. Ja sillä sit mä opin niinku tosiaan kaikki niinku yleisimmät virret niistä tahansa sävelaista soittaa. Et se oli ihan hyvää harjoitusta, mutta ei mua niinku sillä lailla kiinnostanut nämä asiat. Niinku, virret oli niinku tyhmän kuulosia siis sanoiltaan, mutta niissä oli todella hyvät melodiat. Mm. Et ne on niinku sellaisia. Eli aamuhartauksissa ja tämmöisissä. Niin, aamuhartauksissa koulussa. Joo. Meillä oli joka aamu aamuhartaus. Kyllähän siihen aikaan ainakin oli, en mä tiedä onko nykyään. Joo. Että no sit se meni armeijan jälkeen sinne Sibikseen sitten oikein. Korkeakouluosastoon. Joo. Ja mä siinä
Montakohan vuotta mä opiskelin? 6C. En mä opiskellut kuin 2 vuotta. Mm. Niin multa katkesi opinnot sen takia, että mä näin lehdestä, että Yleisradiossa oli radioteatterin niin kuin kapellimestari musiikkiohjaajan virka tai toimi avoimena. Ja mä tiesin, että Otto Donner oli ollut siinä hommassa aikaisemmin. Niin mä ajattelin, että pitäisiköhän mestaa hakea. En mä ollut koskaan aikaisemmin hakenut mitään. Mm. Ja mä olin naimisissa vaimoni kanssa ja meillä oli yksi lapsi, just vastikään syntynyt lapsi. Mä ajattelin, että se olisi hyvä olla tämmöinen vakaa ammatti tai vakituiset tulot. Vakituinen duuni, että mä kokeilen piruttaa. Ja meillä oli himassa, mä en löytänyt kuin yhden kynän, meillä ei ollut kynääkään kotona. Meillä oli yksi punakynä vaan himassa. Mä ruutupaperille kirjoitin hakemuksen ja lähetin sen sinne. Ei mä mitään sen kummempaa, mutta sanoin, että olen soitellut ja sävellellyt vähän ja jotain tuommoista. Niin Otto Donner oli siellä sitten sanonut, että siinä on todella lahjakas nuori, lupaava tyyppi. Että totta kai se siellä oli aika kovia nimiä hakijoiden joukossa. Mä en tiedä, kehtääkö mä sanon. Siellä oli muun muassa Tauno Pylkkänen ja Arthur Fuhrman. Joo. Mä sain sen mestä. Joo. Se on ollut oikeastaan niin kuin mun uralleni niin kuin hyvin käänteentekevä. Se on ollut paljon tärkeämpi kuin että mä olisin opiskellut jonkun tutkinnon loppuun. Mm. Koska se mitä mä opiskelin siellä oli pianosoitto ja mä en todellakaan, mulla ollut itselläni tarkoitus ollenkaan niin kuin suorittaa diplomia. Mm. Mä osasin soittaa ihan diplomitasoisia biisejä. Siis jos mä ihan rehellisesti sanon, niin yksi mikä mua olisi kiinnostanut, jos mä en olisi Yleisradioon mennyt, niin mä aloin vähän niin kuin haaveilla siitä, että kapellimestarin ura olisi aika kiva. Ja se olisi kyllä niin kuin sopinut mulle erittäin hyvin ja mä tiedän, että mä olisin siinä pärjännyt. Mm. Oonhan mä nyt tietysti johtanutkin niin kuin teattereissa ja tällainen, mutta se on nyt semmoista puikon heiluttelua vaan. Mutta just ihan semmoista niin kuin taiteellista niin kuin orkesteria. Ihan oikein ison orkesterin. Joo. Niin mua olisi tavallaan kiinnostanut. Se on semmoinen asia, mitä on ihan turha lähteä näitä asiassa. Spekuloimaan joo, sitten. Että... Joo, spekuloimaan. Joo. Kyllä mä niin kuin ihan oikealla tiellä sillä lailla. Että se Yleisradio siinä mielessä on ollut käänteentekevä mun uralleni, että mä siinä loin kontaktit niin kuin teatterialan työntekijöihin. Mm. Ja myös elokuva-alan työntekijöihin. Ja sillä tavalla siis mun niinku tavallaan niinku laajeni pyytämään ja enemmän ja enemmän eri alueille palveluksia, nimenomaan sävellys- ja sovitustyötä ja jonkin verran soittohommaa kanssa. Ja mä sävelsin erittäin paljon just kuunnelman musiikkia ja mulle se oli semmoinen laboratorio. Mm. Mä niin kuin rohkeasti päätin, että nyt mä teen musiikkia, johon mä otan semmoisen ja semmoisen kokoonpanon, mitä mä oon koskaan aikaisemmin tehnyt. Et mä niin kuin pakotan itseni tekemään sille kokoonpanolle. Ja sitten porukka tuli, muusikot tuli studioon ja alettiin soittaa ja sitten välillä huomasi, hei tässä on, tää on vähän huono juttu, että korjataan tuossa. No, välillä muusikotkin sanoi, että hei, sä oot kirjoittanut liian alas, että ei mun soittimesta saa näin matalaa ääntä, joka on tietysti ihan inhimillistä, vaikka tieteiskin nämä asiat, mutta että semmoisia lipsahduksia sattuu aina. Ja tällä tavalla niin mä niin kuin käytin sitä semmoisena laboratoriona, eli omana opiskeluareenana saman tien. Ja sen duunin kautta niin kuin kaikkein eniten aloin ihastua niin kuin jousisoitin maailmasta. Mä nimittäin olin akatemiassa soittanut sivuinstrumenttina selloa. Mm. Hyvin, hyvin vaatimat tasolle asti, kun mä olin niin kuin laiska. Oli muuta tekemistä, eli pianosoittoa. Mutta sillä tavalla mä pääsin niin kuin jousisoitinten maailmaan. Ja vielä tänä päivänä niin kuin mulle se on niin kuin taivaallista mannaa, jos saa isot jouset. Ja, mikä esimerkiksi toi Singing Grand, niin, jonka mä tuossa sanoin, niin siinä on semmoinen
Kokkolan orkesterin tilaustyö, jonka mä kävin soittamassa siellä. Ja. Kokkolan ison jousiorkesterin kanssa. Joo. Eli sä sait sitten ruveta käyttämään näitä jousia ihan niin joo, mielessä mukaan siinä. Joo, se oli sillä lailla mielenkiintoinen, koska sehän oli se Juha Kankaan johtama mikä se nyt on, Keski-Pohjanmaan orkesteri, niin. Joka oli niin kuin se perusjuttu. Ja sitten se oli kuitenkin Kokkolan kaupunginorkesteri, joka oli niin kuin laajennettu, että se oli todella isot jouset. Mm. Mutta että isoin homma, minkä mä oon tehnyt, on Radion Sinfoniaorkesterilla semmoinen lyhyt, alle 15 minuutin pituinen sinfoniabuffa, missä niin kuin pääsin nautiskelemaan kanssa jousille kirjoittamisesta. Mutta siinähän nyt oli sitten kaikki koko bändi muutenkin, että se oli aika kiva kokemus. Joo, mitäs sitten? Sä olit siellä Yleisradiossa aikaisin. Mä olin siellä joo, sen konkreettisesti sai niin kuin elää sen politisoitumisen kauden siellä. Et mul rupesi niin kuin tekemään pahaa. Mm. Alkoi niin kuin joka toinen kuunnelma, jossain vaiheessa jokainen kuunnelma oli niin kuin täynnä jotain taistolaista hössötystä. Jaa. Ja mun duuni menee semmoiseksi, että mä joudun niin kuin näyttelijöitä ohjaamaan laulaa jotain taistelulauluja ja opettaa niille, kun jotkut muut sävelsi kaiken näköisiä. Kyllä mäkin niitä välillä joudun säveltämään. Mutta sävelsi jotain, että taistoon ja työhön ja kaikkea. No, mä en viitti niin kauheasti puhu pahaa, mutta se oli kyllä niin kuin jossain ihan omituisissa sfääreissä se touhu. Meillä oli niin kuin sellaisia dramaturgeja, jotka niin kuin todella yritti jyrätä sitä taisto Sinisalon niin kuin aatetta. Suoraan sanoen niin kuin ihan crazyä aatetta niin kuin koko sinne osastolle. Joo, ja ihan väkisin. Joo. Että mun mielestä niin kuin ne keinot, mitä niin kuin työväestö käytti hyväkseen niin kuin palkkaerojen ja elämäntason kohottamiseksi kaikki muunkään, niin kuin Suomessa on tapahtunut sitten. Mm. Niin oli paljon niin kuin oikeampia kuin nämä tämmöiset niin kuin Yleisradion käyttämät niin kuin propagandasysteemit. Mä vertasin, nyt mä oon niin kuin jälkeenpäin ajatellut, mun mielestä tilanne on aika sama tänä päivänä niin kuin työttömien kohdalla. Et ne on niin kuin se sorrettu kansanosa, jota kukaan ei niin kuin hyväksy. Niiden pitäisi niin kuin järjestäytyä omalla tasollaan. Eikä niin, että jotkut siis niin kuin pappien ja tilanomistajien ja pankkiirien kakarat niin kuin lähtee hoilottaa jotain juttuja. Ja jolle ei ole yhtään elävää kosketusta sitten taas siihen maailmaan, jota niin kuin työläiset siihen aikaan edusti. Mm. Mutta sen sijaan niin kuin työväenliikkeestä, niin kuin niiden ihmisten itseensä joukosta musta se voima on lähtenyt. Ja se tasa-arvon hakeminen, että se on niin kuin ollut niin kuin arvokkaampi asia. Joo, että tämä oli vähän semmoista. Joo. Et mulle niin kuin kävi sillä tavalla, että mun rupesi tulemaan niin kuin niin paljon duuneja, että mä annoin virkavapaata sieltä. Mm. Ja mulla niin kuin toimi, määräaikainen toimi, se oli niin kuin vuoden kerrallaan, aina se uusittiin. Ja ne oli niin kuin, sitä alkoi olla sillä tavalla niin tyytyväisiä mun duuni, että ne niin kuin haki mulle virkaa siihen. Mm. Ja kun mä olin virkavapaalla, niin sinä aikana mulle kerrottiin, että nyt se virka on vakinaistettu, että mulla on niin kuin eläkevirka. Mm. Mutta sitten mulle alkoi maistua se, että kun mä pääsin pois sieltä radiosta, kun mulle tuli paljon niin kuin mielenkiintoisempia hommia. Joo, ja sitten ei tätä pakkosyöttöä. Niin, mä tein niin kuin semmoisen melkein yhtä radikaalin ratkaisun kuin Henry Miller teki aikoinaan, kun se oli siis yhdessä isossa lehdessä, niin kuin lehden toimituksessa. Duunissa, niin se vaan yhtenä päivänä ei tullut töihin. Mm. Eli se katsoi, että tämä ei ole hänen maailmaansa. Joo.
se ei ilmoittanut, mä ilmoitin, että mä en tuu, vaikka mä sen viran saan. Mm. Et se oli mulle aika rohkea ratkaisu elämässä. Mulla oli täysin niin kun tulevaisuus auki, joo. Mulla ei ollut mitään vakituista työtä. Ja oli perhettä ja... Joo, ja perhettäkin. Ja tota, sitten ehkä niin kun muutama päivä sen jälkeen, niin Sibelius Akatemian koulumusiikkiosaston, se oli silloin koulumusiikkiosaston, mm. Uusi upouusjohtaja Ellen Urho, josta vielä nyt tuli sitten Akatemian rehtorikin, soitti mulle ja pyysi mua luennoimaan jatsista heidän opiskelijoilleen, näille musiikkikasvattajille. Ja tota, se alkoi sitten silleen, että mä pidin siellä niitä luentoja ja jengit oli tyytyväisiä. Ja sitten Ellen sanoi, että joo, sähän oot aika kätevä noin tässä pianohommassa, että voisit tulla tänne opettaa vapaa-säästöstä. Ja sitten pikkuhiljaa mä opetin improvisointia ja siitä mä sitten sinne vakiinnuin sitten. Sinne ja nykyään mulla on siis joku improvisoinnin lehtorin virka musiikkikasvatuksen osastolla. Sinne mä nyt sitten jäin. Se on mun eläkevirka. Se on sun eläkevirka nyt sitten. Mut sieltä mä oon esimerkiksi parhaillaan nyt, mä oon sapatti vapaalla, että mulla on puoli vuoden sapatti. Joo. Joka tota noin, on mahdollistanut taas, että mä niinku esiinnyn aika vilkkaasti nyt. Se mun ehkä niin kun, suurin intohimo tällä hetkellä on Susanna Haaviston ja Eija Ahvon kanssa. Meillä on yhteinen produktio Sydänviini, jota me esitetään. Ollaan ympäri Suomeakin kierrätty niin kun konserttisaleissa, ravintoloissa ja yksityistilaisuus ja niin poispäin. Joo, että sä säästät heitä. Joo. Eli pyritään tekee semmoista niinku koskettavaa. Onko siinä sun sävellyksiä vai tota? Siinä ohjelmassa on aika monien eri säveltäjien. On siinä munkin biisejä tällä hetkellä 3. Joo. Mut me uudistetaan sitä koko ajan. Me niinku hankitaan uutta materiaalia ja esitetään niinku samalla niinku teemalla taas uutta repertuaaria. Joo. No vieläkö sä oot tuossa sitten niin kun yleensä jatsia soittanut muiden kanssa? En oo kovin paljon, että ihan, mitä mä sanoisin, ehkä noin joka 3. vuosi mä oon soittanut joku jatskeikan. Mm. Nyt sit on jo vähän pitempi aika, että Jumo-klubilla mä oon soittanut viimeksi varmaan 3 vuotta sitten oman triokeikan. Joo. Ei se sillä tavalla niin kuin välttämättä ole mahdollista tänään, koska se vaatisi niin paljon aikaa työskennellä. Niin kuin Trio Töykeät esimerkiksi, se on niin kuin ihanteellinen sikäli, että ne on soittaneet niin kauan yhdessä ja niillä on niin kuin kunnianhimo sillä, että se on niin kuin niille niin kuin duuni numero 1. Mm. Niin se yhteissoitto on niin häikäisevän hyvä, kun ne tekee sitä niin paljon. Kyllä. Se on vähän sama kuin me tehdään Susannan ja Eijan kanssa. Me ollaan tehty niin paljon, että se on siis, mun mielestä se on häikäisevän hyvä ansambli, joka siis on todella, että jengit on niin kuin ihan itkuja ja nauru ja kaikkea sieltä välillä. Se on niin kuin niin hyvin. Tehtyä. Joo, että teillä mätsää kaikki niin hyvin. Että jos mä rupesin nyt jatsia soittaa, mun pitäisi niinku saada jotkut sitoutumaan ja uskomaan siihen, että se mitä mun musaa esimerkiksi tehdä, että sitähän mä mieluiten tekisin. Niin. Niin teidän kannattaa niinku sitoutua siihen, vaikkei nyt tulekaan rahaa, mutta okei, että tehdään niinku 3 tuntia päivässä töitä, vaikka kuukausi. Niin kukaan pystyy irrottautumaan semmoisen. Niin, että kaikilla on sen verran omia muita sitten. Että siis se, että kun mä menen soittamaan jonkun triokeikan vaikka, mikä on niin kuin helpoin jatskombinaatti ehkä, jos ei nyt duo tai sitten solvian konseptia pidä. Niin. Se on yleensä niin, että mä sanon, että mulla on tämmöisiä ja tämmöisiä biisejä, ja sitten me katsotaan yksi harjoitus, ja sitten me mennään klubille. Niin se ei tietenkään svengaa sillä tavalla, kun se on tehty vuosia. Mm. Että se vaatii todella semmoista, että soitetaan ja opitaan tuntemaan toisimme ja että me ollaan nyt oikeat ihmiset ja tehdään oikeita juttuja ja oikeita musaa. Et se,
Ja sitten just se, että niinku klubikeikkoja, missä niinku ihmisillä on nuotit edessä, niin sanoo, ei tuu svennaamaan. Mm. Joo, että se tulee liian jäykäksi sitten nuoteista soittaminen. Että et sanotaan nyt esimerkiksi Frank Zappan se viimeinen kiertue, jonka ne teki maailman kiertueen lainausmerkeissä, Suomessakin kävivät, niin niillä oli ollut kuukauden pituinen harjoitusjakso, jossa oli niin lähtökohtana se, että kaikki biisit osataan ulkoa. Joo. Ja se oli hyvin pitkälle kirjoitettu, siis varmaan 85% kirjoitettu. Loput prosentit oli sitten improvisointia. Niin se, minkä ne esitti Suomessa, niin oli vain yksi pieni osa siitä materiaalista, jonka ne oli oppineet ulkoa. Niin, että niillä oli niin valtava. Että ne niinku sitten, jotta tulee niinku vähän semmoista vaihtelua ja muuta, niin soitti niinku eri kombinaatit sitten eri lavoilla. Että tiedetään, tai huhu kertoo, että Berliinissä he olivat soittaneet semmoisen konsertin, jossa oli pelkkiä Beatles-säveliä. Mm-hmm. Zappan tyyliin. Joo. Että semmoinen just niin, silloin, jos on hyvin organisoidut kiertueet, hyvin organisoidut työ rupeama tiedossa, niin silloin tuommoiseen kannattaa satsata. Ei joku, jos Esa Helasvuonti Rio esiintyy, niin sinne tulee ne 50-100 ihmistä. Niin, eli se ei tai mitä mulla oli mulla vähän yli 100 ihmistä siellä Jumossa viimeksi. Mm. Se on ihan sama, jos mä tein jatslevyn, niin toi, minkä mä annan tuon levyn sulle, niin sitä nyt on myyty vissiin joku vähän alle 1000. Mm. Että se on niin sanottu apurahalevy. Joo, että se ei niinku kaupallisesti menesty. Musta tuntuu, että mä en enää ikinä yritäkään tehdä siis omaa jatslevyä. Mm. Että mä oon ne kokeiluni tehnyt jo. Mieluummin mä teen sit siis jonkun siis vaikka laululevyn tai jonkun tämmösen. Niin, että sä oot säästinä. Niin, tai sit voisi olla ihan orkesterin kanssakin. Niin. Mut et se, minkä mä saatan tehdä, niin soolopianolevyn, semmosen niinku käyntikorttilevyn. Mm. Et kun mä matkustan aika paljon ja tapaan kollegoja, niin nyt on sitä on niinku kiva antaa semmoista, että tässä on mun pianismia. Joo. Tuli hauska tavata. Joo, eli tosta nyt, kun sä puhut matkustamisesta, niin oot sä yleensä niinku esiintynyt paljon muualla kuin Suomessa? En. Et ole esiintynyt en, muuten? En virallisesti esiintynyt. Kyllä mä oon siis ollut soittamassa niinku muusikoiden, hyvien muusikoiden kanssa ihan tämmöisessä niinku jamsessa tyyppisissä tilaisuudessa. Mm. Ihan, jopa Jamaikalla ja tuolla Nassaussa ja Jenkkilässä siellä sun täällä. Mm. Mutta ne on ollut semmoisia, ei mitään niinku keikkoja. Ei, mutta kuitenkin olet soittanut. Joo. Joo. Ei mulla ollut sillä niinku voimavaroja niinku luoda sellaista yhteyttä, niin kuin mä äsken sanoin, niin joka olisi sitten niinku markkinointikelpoinen lähteen. Siitä täytyy niinku nähdä vaivaa. Niin, että sä oot enemmän keskittynyt tähän säveltämiseen ja, joo. Ja niin kuin tuossa annoit ton ansioluettelossa tavallaan, niin sä oot tehnyt hirveän paljon just elokuvamusiikkia ja teatterimusiikkia. Että ne on ollut sut niin kuin päätoimialat itse asiassa varmaan. Joo, kyllä mä siis ihan laidasta laitaan, niin kuin Henrik Tikkanen vainaa sanoi aikoinaan, että hän tekee kaikkea. Että hän on niin kuin kirjoittamisen prostituoitu. Mm. Että kun, jos häneltä pyydetään joku runo hautajaisiin, niin hän kirjoittaa tai häihin tai minkä tahansa tilaisuus hän tekee sen. Tai jollekin pilkkaruno tai joku muu, niin hän tekee ihan mitä pyydetään. Ja. Mulla on vähän sama asenne, että esimerkiksi mä teen mainostelkkarissa nykyään semmoista sydäntoivoa täynnä sarjaa musiikkia. Mm. Jos mä sovittelen semmoisia vanhoja kestohittejä, iskelmiä semmoiselle laulavalle miestriolle ja sitten bändille. Jaa. Ja sitten tietysti tunnusmusiikin, niin sitä mä teen nyt. Mä oon nyt yhden vuoden tehnyt, teen toisen, ehkä mahdollisesti kolmannenkin vuoden. Mm. Mutta se on mulla niinku leipätyötä ja se on mulle mukavaa.
olla niin kuin sitoutunut johonkin formaattiin. Tietää, että sieltä tulee kuitenkin säännöllisesti sitten tuloa. Joo, ja yritetään tehdä se mahdollisimman hyvin. Mm. Niin kuin monet on sanonut mulle, että hei, että se on paskaa. Kun sä teet tuollaisen paskasarjaa, niin kuin monien mielestä sarjafilmit on paskoja. Niin mä sanoin, että, kuule, että jos joku pyytäisi sua tekemään, kyllä säkin varmaan tekisit. Mm. Et se on niin kuin aika hyvää tuloa, jolla mä sitten taas pystyn niin kuin hankkimaan ehkä uusia työvälineitä ja niin kuin lisäansiotahan se on. Niin. Ja se, että jos sen tekee hyvin, niin se poikii sitten niin, uusia. Joo. Näin ja se on. Se on niin kuin mun mielestä, jos tehdään vaikka huonoon elokuvaan musiikkia, niin jos ajatellaan, että aha, tää on ihan huono, että emme pitää tehdä kunnolla, niin sehän on huonoa niin kuin moraalia. Niin, ja se on huonoa mainosta itsellekin. Joo. Ja sit voi tehdä niin, kuin niin hyvä musiikki, että se niin kuin jopa niin kuin vähän parantaisikin sitä elokuvaa, niin paremmaksi. Joskus voi käydä taas päinvastoin, että niin kuin epäonnistuu. Mulla on kerran käynyt, kun mä tein Maikkariin yhden draaman musiikin, niin se ohjaaja ei tajunnut ollenkaan sitä. Mm. Se niin kuin ei hyväksynyt sitä musiikkia. No mitäs siinä sitten kävi? Ei siinä voinut mitään. Mulle maksettiin siitä, mut maksettiin ulos siitä. Joo, joo. Ja eli sitten se etsi levyltä musiikit. Mut mun mielestä niin kuin taiteilijan ammatti on semmoinen, että tää on niin kuin riskienotto. Tää vähän kuin yksityisyrittämistä. Että jos se mitä sä teet, jos ei se miellytä sitä tilaajaa, niin totta kai se tilaaja on oikeassa. Mm. Kyllä taidemaalaritkin usein kertoo, että kun on tehnyt muotokuvan, niin sitten se, joka on tilannut, sanoo, että eihän tämä nähdä ollenkaan minulta, minkä takia se on ton näköinen. Mutta se on se taiteilijan näkemys. Vaan todetaan, että tämä ei ole oikea valinta. Mm. Joo. Kaikessa täytyy vähän ottaa riskiä sitten. Joo. Joo, eli sä teet tätä työtä ja sitten olet Sibiksessä, sitten jatkat taas, kun tämän sabatti vapaan jälkeen. Ja ilmeisesti jatkat sitten sitä ihan niin pitkään kuin vaan jaksat. Joo, niin kauan kuin henki pihisee, koska se musiikki on niin kuin henki ja elämä. Joo, kyllä semmoinen niin kuin itsensä kehittäminen ja kouluttaminen ja tämän työn tekeminen on kyllä niin kuin, siis se on vielä siinä vaiheessa, kun toinen jalka on haudassa ja toinen banaaninkuorella, niin kyllä sitä tehdään. Joo. Se on niin kuin niin, se antaa sisältöä elämään. Joo. Miten se ihan mielenkiinnosta, onko sulla enemmän lapsia, että onko sun jälkikasvu yhtään kiinnostunut sitten musiikista? Mun tyttäreni, tai meidän tyttäremme, on ammattimuusikko. Aha. Hän oli virka Kansallisoopperassa, mutta sitten hän koki sen liian raskaana, kun hän oli itsellään pieni lapsi, jaa, niin hän haki virkaa Tapiola Sinfoniatasta. Jaa. Ja sitten sai sieltä viran. Mm-hmm. Ja nyt hänet pyydettiin Radion Sinfoniaorkesteriin vuodeksi nyt äitiyslomasijaisuutta hoitamaan. Jaa. Ja se on taas niin kuin sellainen haastavampi työ. Sen vuoden jälkeen meni takaisin vanhaan virkaansa, ellei toisin käy. Niin. Hän on kovasti semmoinen, niin kuin pyrkii tietysti eteenpäin. Joo, että te perinteet sillä tavalla jatkuu. Joo. Ja sitten meidän toinen lapsi on poika. Ja hän on tällä hetkellä USA:ssa vaihto-oppilaana. Ja niin sanottu harrastelijamuusikko. Joo. On soittanut rumpuja, on soittanut pianoa vähän ja muutaman vuoden. Ja sitten myöhemmin saksofonia, mutta ei halunnut ottaa Amerikkaa saksofonia mukaan. Aha. Ja nythän on siellä enemmän kuin kunnostautunut urheilijana. Tämä on aika hyvinkin pärjännyt sitten näissä joukkueissa ja muissa. Joo. Ja on just täyttänyt 18 vuotta. Joo, mutta kuitenkin soittaa sitten. Soittaa ja kuuntelee paljon musiikkia. Joo. No miten itse näet niin kun tässä Suomessa yleensä, no puhutaan nyt jatsista, vaikka sä nyt et enää sillä tavalla jatsia
tee ja soita, mutta miten näet yleensä niin kuin tämmöisen musiikin tulevaisuuden Suomessa? Joo, siis kyllä mä niin kuin soitan jatsia, mutta en niin kuin ammattimaisesti. Niin. Että kyllä mä soitan, jos on porukat, niin kyllä mä niin kuin mielellään menen niin soittaa, ettei siitä ole kiinni. Mutta mä niin kuin, mun mielestä meillä on jatsin kohdalta niin tilanne on jumalattoman hyvä. Siis meillä on erittäin korkeatasoinen nuori soittajisto. Mm. Ja myös osaa kirjoittaa ihan helkkarin hyvin musiikkia. Ja et siis, kyllä niin kuin, ei tarvitse jats kuole tästä maasta. Mm. Mutta et se, että asenteissa mun mielestä pitäisi olla semmoista korjaamisen varaa pikkasen, että niin kuin jatsmuusikot spesialisoituu liikaa. Mm. Et siis esimerkiksi niitä töitä, joita mä oon tehnyt tässä vuosien varrella, niin niihin pitäisi niin kuin niiden kouluttaa itselleen valmiuksia. Just se, että jos sun pyydetään jotain, että sä niin kuin hallitsisit laajemmin tyylejä. Mm. Hyvin usein mä oon kuullut sellaisia tilanteita, missä niin kuin hyvä jatspianisti soittaa ja säästää jotain laulajaa, niin se säästää niin kuin jatsia. Ja se ei olekaan tarkoitus, koska se tyylillisesti onkin joku ihan toinen. Ja siis niin kuin, mä en niin kuin halua sotkeutua jatsin koulutusohjelmaan ollenkaan. Mä oon ollut jatsosaston johtaja yhden vuoden, mä en yhtään sekuntia tehnyt töitä, se oli vaan semmoinen niin kuin järjestelysysteemi. Mm. Silloin kun sillä osastolla ei ollut johtajaa ihan alkuvaiheessa ja sille piti niin kuin se virka piti täyttää, mä tein sitä toisella osastolla sitä mun työtä, mutta se oli niin kuin vaan jotenkin ministeriön takia, että se siellä on johtaja, että se johdettiin sitten, koska siellä ei ollut niin sanotusti pätevää johtajaa, joka sitten kuitenkin johti sitä. Mitä piti sanoa tuosta? Niin just tästä jatsin tulevaisuudessa sanottiin, niin että opetus on hyvä. Niin, joo, että siis niin kun, kenties enemmän pitäisi olla sellaista niin kun musiikin, yleismusiikillisia opintoja ehkä lisätä jonkin verran. Että mitä nyt mä tiedän, että siellä on muutamia, jotka on niin kun itse ottanut selvää ja käynyt tietysti muidenkin osastojen luennoilla tällä, että niin kun kiinnostunut siitä, että mitä mä saan irti siitä, jos mä vaikka katselen joku tai kuuntelen ja katselen partituurin jostain vaikka Stravinskin Tulilinnusta tai mistä tahansa, niin että niin kuin oppisi sitä kautta kans niin kuin näkeen. Laajentaa sitä näkemystä. Joo, koska kyllä niin kuin semmoset huippujatsmuusikot, maailmalla olevat huippujatsmuusikot, aika monet niistä on niin kuin nimenomaan klassisen koulutuksen kautta niin kuin kyllä spesialisoituneet jatsiin. Että ne on niin kuin saanut sellaisen koulutuksen, jossa niin kuin osataan kaikki nämä, mitä meilläkin klassikot osaa, mutta sen lisäksi vielä se jatsi. Mm. Ja varmaankaan sitten ei ihan pelkän jatsin taiteille niin riitä ihan töitä. Niin, että se, mä oon niin sitä mieltä, että jatsilla sä et elä. Mm. Et jotkut elää, mutta niitä on niin vähän. Musta tuntuu. Eli jotkut elää jatsista. Joo. Sanotaan nyt vaikka Iiro Rantala. Mm. Niin musta se on hyvä esimerkki. Mä tunnen semmoista eräänlaista sukulaisuutta Iiroon, koska mä olin niin kuin nuorena erittäin semmoinen hulvaton ja niin kuin humoristi. Mm. Niin kuin Iiro on tänä päivänä ehkä vielä hullumpi kuin meikäläinen. Niin Iiro on hyvin sillain niin kuin rohkeasti tarttunut mitä ihmeellisimpiin tehtäviin. Just esimerkiksi teatteripuolella. Että se ei niin kuin sillain ole kavahtanut sitä, että Se on niin kuin mukautumiskykyinen. Mm. Ja Iirolla on kyllä tietysti silloin paljon niin kuin varmaan oppimista vielä. Mutta esimerkiksi kun mä kuulin tuon Rikuniemen pianokonserton, jossa Iiro oli
solistina, niin kyllä sille on niin kuin tosi hyvä niin kuin pianistinen ote semmoinen, että se soittaa isoa konserttiflyygeliä niin kuin just silleen, niin kuin pitää. Mm. Eli että se soi, se ei ole mikään lyömäsoitin pelkästään, vaan että siellä soi liulut ja siellä soi huilut ja trumpetit ja kaikki. Että sehän on niin kuin pianistin idea. Joo. Ja sitten esimerkiksi sanotaan joku Jukka Linkola, joka todellakaan ei elätä itseään niin kuin jatsin kautta, mutta on erittäin pätevä niin kuin jatsin silloin, kun hän tekee jotain jatsia, kun hän tekee aina aika ajoittain projekteja. Mutta niissäkin on se, että hän näkee suuren vaivan niiden eteen, että rahoitukset ja kaikki tämmöiset, että hän yleensä kääntyy oikeiden tahojen puoleen saadakseen sen rahoituksen siis, että niin kuin stipendiosastolta niin kuin järkevästi kuntoon, että kertoo, että voidaan tehdä. Että tekee niin kuin tyylikkäästi jats-projektiinsa. Mm. Mutta sen lisäksi hän tekee niin kuin kaikkea tuhansia muita juttuja. Lastenlauluista lähtien niin kuin oopperoihin ja niin poispäin. Että tarvitaan monipuolisuutta. Joo, sitä nimenomaan tarvitaan. Joo. No tässä on ollut ihan hyvä, mukava jutustella sun kanssa ja onko sulla vielä jotain semmoista, mitä tässä? Mitäs tutkijoille tekisi mieli sanoa varmaan muutama sana, että jos sattuu kuuntelemaan tätä nauhaa, niin mä sanon, että lykkä tilvaan tutkijan maailmaan, että älkää jättäkö, jos olette musiikin maistereita tai tohtoriksi tulossa, niin tai maisteriksi tai tohtoriksi, niin älkää kammioituko. Älkää kammioituko. Ei siis, musiikki pitää olla niinku mukana. Mä oon niinku nähnyt sitä. Mä olin musiikkikasvatuksen osastonjohtajana. Mä oon kattonut niiden professoreiden tätä kaappiutumista. Mm. Että nuori polvi niin ymmärtää sen, että tutkikaa helkkarissa, mutta pitäkää se elävä suhde musiikkiin. Älkää lopettako se. Kyllä se pitää olla siis se musiikki. Siinä pitää olla niin kuin vähintään rinnalla, ellei ykkösasia. Mm. Selvä. Kiitoksia.